Eli tää ei oikeesti Mia, tää hahmo. Tässä istuu joku muu jonkun perukin kanssa. Joku muu, jonka hiukset on kuin moppiaamulla. Niin. Mä yritän tonne käsien alle päästä. Veikkaalla. Mua aina hävettää tulla aamuisin, mutta tätä se totuus nyt sit on. Niin. Mutta tässä oikeastaan päästään tuon raudan ominaisuuksiin, että Eclipsellä kyllä saa niinku taltutettua tukan kuin tukan. Että vaikka se on vähän keskemmäinen. Vaikka afrokihara hiuskin, niin sen saa taltutettua. Mian tukkaa tarvitaan lisää kiertoa semmoista suoraa. Et hahmosta puheen ollen, niin hänkin on hyvin semmoinen ehkä 2 persoonalla varustettu yksilö. Niin. Siinä on samankaltaisuuksia minulla ja hahmolla. Mä oon niin depressiivinen tyyppi. Ei, vaan nimenomaan se, että sieltä alta kuoriutuu jotain ihan muuta, sitten kun sitä vähän niin kaivaa. Mä käytän tässä noita Keyhoidelta omia tuotteita, suoristavaa ja silottavaa, sekä suihketta että kreemiä, että me saadaan siitä oikeasti hyvin kiiltävää pehmeä sillä ja tukka. Eli meikin pohjustusvoide, tehdään pohjustus tänne meikin alle, niin se pysyy hyvänä sitten koko päivä. Mä käytän Mian tukkaa Eclipse-rautaa, koska tää on oikeastaan suunniteltu semmoiseen hyvin voimakkaaseen luonnon kiharaa hiustyyppiin ja myös vastaavasti semmoiseen, missä ei oikein mikään pysy. Eli tää rauta lisää semmoiset 75% enemmän kiiltoa siihen omaan tukkaan ja tää suorittaa kuin unelma. Saadaan oikeasti sitä kaunista ihan yhdellä liuutuksella, ettei tarvi moneen otteeseen työstää sitä hiusosia niin hyvin nopea myöskin. Väliin saa laittaa ihan tuntuvan massan sitä hiusta. Ei mitään missään kauhean pienissä osioissa tarvi edetä. Varsinkin niillä, joilla on sitä tukkaa aika paljon ja harjat lentelee, niin niillähän se on ihan oikein hyvä. Huom, ei kannata käydä reenaamassa ennen kuin tulee tekemään töitä, koska jalat ei ole kauhean notkeja. Meneekö jalat alta vai? Menee. Mut hei, miten Nadia siis, kun mä pesen hiukset, kun ne on märät, niin pitäisikö mun laittaa sitä lämpösuojaa ennen kuin mä föönaan ne? Aina kannattaisi laittaa lämpösuojaa, kun käyttää minkä tahansa lämpösuojaa. Mut miten sit kun mä tuun suihkusta, mulla on märät hiukset ja sit mä laittaisin siihen sitä lämpösuojaa, sit mä föönaan ne ja sittenhän mä suoristan ne. Niin, kun mä en mene minnekään ilman suoristaa hiukset. Mutta sä voit laittaa esimerkiksi tuosta meiltäkin on toi kreemi, niin sitä voi laittaa vaikka kun tulee suihkusta. Siinä on kuitenkin niitä suoristavia silottavia aineita. Okay. Ja sit jos muutenkin menee, että luonnonkiharahius on aika taipuvainen, menee takkuun myöskin siinä vaiheessa, kun se on märkä. Okay. Niin se lisää sen, että se on helpompi selvittää, se tuo jo sitä semmoista pehmeyttä ja semmoista suorapitoa. Eli siitä tulee myöskin parempi lopputulos sit siihen föönaukseen. Eli löytyy erityyppisiä lämpösuojia, missä on sit jo ne pitävät ainesosat, pitää sen myös sit sillä enää suorana. Niin niitä suosittelisin käyttää alla. No miten sitten, kun sanot, että se on niinku silottava ja suoristava se tatina, mitä mä sinne tuupaan siinä vaiheessa, kun mä föönaan sen hiuksen, niin jos mä en siinä vaiheessa ole vielä päättänyt, että haluanko mä tänään laittaa niin kun tehdä kiharaa itselleni vai haluanko mä suoristaa, niin onko sillä merkitystä? Joo, sit mä laittaisin ihan pelkkää lämpösuojaa. Eli siis löytyy myöskin ihan pelkkää lämpösuojaa, mikä on oikeastaan kaikista hoitavin noista meidän tuotteista, mikä poistaa sitä pörrösyyttä, mutta siinä ei ole pitoa, eli siinä vaiheessa voi vielä lisätä niitä pitäviä aineita. Et jos päättää tehdä kiharaa, niin voi käyttää sitä kiharasuihketta sinne kuivaa tukkaa, kun lähtee sitten raudan kanssa työstää. Tai minkä tahansa, on se sitten rauta tai puikko tai piippari. Mutta täällä on hyvin helppoa käyttää, mä tykkään käyttää Eclipseä paljon just sen takia, että Miallakin on paljon hiusta, niin tästä päästään just siihen, että nopeasti päästään etenemään ja se tulos näkyy heti. Ehkä taas niinku hyvä vastakontrasti tuohon Anne-hahmoon, niin Pike kautta eikö se ollut Lili? Joo. Niin on ehkä vähän semmoista niinku pimeämpää puolta, eli vähän semmoista tummempaa ja vähän semmoista ehkä niinku... Miksikä sä sanoisit tätä hahmoa? Kovis? Vähän ehkä semmoinen kovempi kuorinen ja ei ehkä anna kaikkea itsestään ilmi, mitä hän oikeasti on. Joutuu sen takia vähän piilottelemaan sitten omaa persoonaa. Niin lähdettiin hakemaan tähän roolihahmoa sitten
aika semmoista selkeälinjasta, kiiltävää, sileätä lookia. Kuitenkin naisellista. Mutta tietyllä tavalla ehkä vähän graafisempi jossain mieleen. Että sieltä tulee se semmoinen selkeys. Joo. Ja sitten meillä oli tietenkin tää haastekypärä. Joo. Eli kun hän paljon poistuu pelipaikalta ja lähtee tekemään jotain ihan muita hommia kuin pitäisi, niin prätkä on aika kovassa käytössä. Sillä liikutaan. Miten myöskin olla sinne alle sopivaa lookia. Näkyykö se meikissä? Joo, no kypärät on kuitenkin aika tyköistuvia kasvoista kiinni. Mutta samalla lailla kun sinne tekee sen loistavan pohjan alle, niin se on sitten helppo korjailla. Mutta samalla sitten kun miettii, että millainen se on, niin silloin kun on kypärä päässä, niin silloin ei huulis ole ehkä just se kaikkein punaisin huulipuna. No ei. Ja oikeastaan kun lähtee työskentelemään, on se minkä tyyppistä tukkatyyliä tahansa, niin hyvin suunniteltu eteneminenkin on aika tärkeä. Eli klipseillä ylimääräiset hiukset pois edestä ja sitten lähtee etenemään alhaalta ylöspäin, niin tulee käytyä kaikki tasaisesti sitten läpi kauttaaltaan. Mä käytän apuvälineenä tästä luonnon tällaista tuperausharjaa. Täällä saa aika hyvän otteen tänne hiuksiin ja saa myös suoristettua älyttömän hyvin. Tää on monipuolinen harja, mitä mä käytän. Sekä tuperaamiseen ja aukikampaamiseen, myös sitten tälleen ehkä luonnonkiharassa hiuksissa otollisin apuväline, kun tehdään suoristusta. Joo, se on se hauska, että no varsinkin tässäkin, kun on puvustus aika sellainen selkeälinjainen, niin sitten se niinku asustekorumaisuus on ehkä tullut enemmän näiden niinku kampausten kautta. Kyllä. Että ainakin mä sain sellaisen niinku inspiksen, että sitä aika helposti juurtuu myös omassa hiustyylissään semmoiseksi, tekee ne muutamat samat, niin sitä lookia saa muunneltua niin paljon ihan vaan vääntämällä vähän erilaista nutturajalettia. Joo, ja sitten ne lisukkeet, mitä sinne laittaa, on se sitten pompulla, että siinäkin voi olla joku juttu tai klipsit tai mitä tahansa tai pannat, niin niistä kannattaa käyttää, jos haluaa vähän enemmän sitä ilmettä muuttaa. Et se on äkkiä ihan erinäköinen kuin perusponnarilla tehty ponnari, jos siellä on oikeasti jotain siinä itse korussa sitten tai siinä kiinnikkeessä pientä jotain glamuuria, niin se muuttaa heti siitä arkisesta lookista vähän ehkä juhlavammaksi. Mutta sen eron saman mikä maskissa, että kun tekee hyvän pohjan, niin sen päällä on niinku helppo rakentaa. Niin mä huomasin se, että tässä kun nyt on tehty niinku pohjakuvauksissa, niin sitten kun mä menen kotona niin kun lähden touhuamaan jotain tai muuta, niin se menee tosi paljon nopeammin vääntää se hius. Että siis esimerkiksi mä pesin hiukset joka 3. päivä, niin sitten kun se on kerran föönattu ja suoristettu, niin siitä vääntää joku kampaus, niin siihen ei mene kuin sellainen vartti. No sehän se. Niin sitten se toimii niin kuin hyvin. Et siinä on jotain logiikkaa myös, että sen saa ympättyä siihen elämäänsä, koska se, jos joka kerta täytyy lähteä tällä tavalla nollasta, niin eihän tässä kerkeisi töissä käydä ollenkaan. Joo, se pitävyys on hirveän tärkeää, kun lähtee tekemään. Aikaisemminkin siis mainita siitä, että kukaan ei jaksa tehdä tukkaa, jos tietää, että 5 minuutin päästä se näyttää ihan kauhealta. Eli haluan myöskin sen, että siinä on se, että kun sä teet siihen töitä, niin se myös pysyy ja kestää. Ja noissa tuotteissa on se hyvä puoli, että vaikka niitä käyttää, niin ei tukasta ei tule semmoinen likainen tai eloton. Että ne on kuitenkin aika semmoisia keveitä siellä tukasta, ne ei tunnu niin voimakkaasti siellä hiuksissa. Eli jälleenmuotoilumahdollisuutta löytyy ja se on kuitenkin semmoinen elävä se hiuspinta. Pitkälti siinä on myös hirveän suuri merkitys, millä sitä pesee sitä tukkaa ja just se, että jos on muutenkin voimakkaasti rasvottuva tai sitten taas niinku kuiva päänahka tai muuta, että niillä on hirveän suuri merkitys niillä pesuaineilla, että millainen lopputulos tulee. Et siinä mielessä kun nekin on kunnossa, niin se hius käyttäytyykin ihan eri lailla. Justetaan taas huomenta meikkivoide ja puuteri. Niin
kun on siellä pohjalla, niin sit se luomiväri pysyy hyvänä. Piirretäänkö mulle silmät päähän? Piirretään sulle silmät päähän. Meikillä saa ihmeitä aikaa. Se on kyllä totta. Tästäkin naamasta saa jonkunnäköisen, kun siinä laittaa tarpeeksi tatina. Joo, mutta on se vähän niin. Ja samahan se on hiuksista, että eipä kellään olekaan hyvä fiilis, jos on se 5 sentin tyvikasvu ja tukka ei ole hyvin ja on unohtanut käydä kampaajalla tai... Mutta eikö se ole tukka hyvin, kaikki hyvin? Näinhän se. Näin se. Good hair day every day. Good hair day every day. GHD. Anteeksi Meikka, että mä oon nyt vähän sun tontilla hetken aikaa, jos Get out of my turf, woman. Joo. Ihan tässä niinku hetken. Mulla ei tässä kauan nokka tuhisi. Sun kanssa on aina vähän tämmönen second class citizen. Tää on niinku tää tyypillinen tilanne mulla, kun mä istun tässä maskissa, mä koko ajan mussutan jotain. Niin, mä just ajattelin, että yksi nykii takapäin ja toinen mussuttaa edestäpäin. Niin tää on niinku samalla kuin siellä liikkuvassa linja-autossa. Meikkais. Edelleen. Sama jatkuu. Sama jatkuu. Ei se on niin justiinsa. Et syytön mä siihen on, miltä sit näyttää. Niin, niinpä. Niin ihan turha itkeä, kun ne tavarat on jo housussa. En viisi puhua rumasta. Piip. Hei, se on muuten hyvä vinkki se, mitä mä huomaan, että aina kun haluaa kokeilla uutta kampausta, niistä ei esimerkiksi kannata tehdä sillä, että kun sä oot menossa jonnekin häihin tai jotain, niin se ekaa kertaa niin kyllä vääntää uuden kampauksen ennen juhlia. Että kannattaa tehdä itselleen myös testi. Kampausta tai testimeikki, testaa itseään. Sitten se onnistuu täydellisesti ja sit kun sä yrität sit seuraavan kerran. Sitten siitä ei koskaan tule samanlaista. No. Sitten tässä vaiheessa vielä voi lisätä vähän tätä kreemiä kautta, että jos on näitä pikkuhiuksia ja tämmösiä, niin nää saa näitä pikkasen taltutettua. Huonokiharasiuksessa on aina vähän semmoista pöyrysyyttä. Vikaa. Hyvin tällä piilo. Mun hiukset on kuin silkkiä joka aamu kun herään. Sä oot semmonen wash and go tyttö. Mä oon just sen wash and go tyttö. Mä oon kans. Yhdyn tähän samaan. Siis mun ei tarvitse tehdä mitään itselleni aamulla kun herään. On aina ihanan näköinen. Onks Nadja niinku ready? Mä oon niinku ready. Nyt sä voit ruveta sit siinä vinoille. Niin. Kauan menee vielä. Kauan menee vielä. Aika. Onko joku sivelli mun nenässä? Hups, silmämuna puhkesi. Sorry. Seisoo siinä kädet puhkasi. Niin vähän silleen niinku, että hei mikä meininki. No, mut sä oot tehnyt tota nyt tässä niinku koko ajan. Että saanko mäkin välillä? Saat siinä. Niin. Teistät törröttää tästä. Mulla on aika teflonikorvat sun jutuille. Niin se kannattaa olla. Ei panna lilaa, kun pannaan ruskeata. Tää on vähän tummempi tyyppi kuin tuo Anne oli. Tää on vähän tämmönen tulisielunen tyyppi. Tällainen niinku ihana rakentaa erityyppisiä hahmoja just se, että miten paljon kaikki vaikuttaa siihen, että minkälainen se olemus on sit loppuviimeen. Että kaikki hiukset ja meikit ja se, niin on kiva seurata sitä, että pääsee rakentamaan sitä hahmoa ihan alusta asti. Oh. Ihan niin kuin melkein käsikirjoitukseen asti. Ei, mutta sekin se tyyppi, se rakentuu siinä tehdessä, että tulee semmoinen ajatus, Kyllä. että mihin suuntaan sitä lähtee viemään. Ja sama se on niin kuin näyttelijätyön kannalta, että sulla on käsikirjoitus ja sitten sä rupeat kasaamaan sitä hahmoa ja teet siitä sen oman persoonan, niin kyllä se viimeistely tulee siitä, kun sä näet niin kuin peilikuvassa sitten, että miltä se oikeasti näyttää. Ja kuka se on. Kuka se on ja miten se liikkuu ja kaikki vaatteet ja muut. Niin. Tää nukahti tää tyyppi. Niin on. Täällä on tylsää. Tää on liian hidastempoista. Action. Hei action! Katsotaas. Meillä on tämmönen testi tässä penkissä, että kuinka hyvin sä suoriudut tästä. No. Miten sä mennät tähän? Tästä. Tästä. Tehtävä. Tehtävä.
Mä voin vielä heilutella vähän, niin se tulee se fiilis siitä, että sä oot liikkuvassa linja-autossa. Nyki hiuksista. Ja tälläkin käytämme vedenkestävää Ripsivaria. Miksi? Joo, se on kyllä hyvä. Se on myös sellainen, mikä pysyy Tää oli se tässä. hikoilevampi tyyppi. Joo, oli. Joo. Tetinä. Joo, eikä pumpata. Ei. En mä ois sellaista tehnytkään. Miksi ei saa pumpata? Menee ilmaan, se kuivuu nopeammin. Joudut tuosta useamman Ripsiväri, eli tavallaan Anmarilla on pumppaa vaan. 12 vuotta vanha Ripsivaria edelleen. Pääsee tuosta ylös. Edelleen kuule käytössä. Nyt mä tarvitsin niitä pumpulipuikkoja seuraavaksi. Mulla on ihan tuplat. Se on tuplaten valmis, kato joo. Tyyppi tuntee muuta aika hyvin. Toi oli ton Ripsiväri. Räpsyväri. No sillä lailla. Tänne, mä ajattelin, mä taan vähän lisää tuota varjostusta tänne sulle. Ihan noin vaan. Ihan Se on hyvä. ajattelin. Hyvä kun toi yksi ei haukottelu. Actioni. Tääkin luo tavallaan sitä karakteria ja hahmoa sitten, että kuinka tummat noista silmistä tulee. Niin se riippuu kuinka paljon sitten, Mia sotkee. Kaikki On se on todellinen niinku salaisuus. johdannaista toisiinsa. Niin. Että miten toi yksi nukkuu ja haukottelee. Ja... Niin ne mun silmänaluset määräytyy siitä, että miten tää yksi on nukkunut. Tai paljon meillä on verynyt kuvauspäivä. Niin. Ja tavallaan se hahmokin rakentuu tosiaan siihen, että kuinka paljon, miten se, tää on aina semmonen niinku Joo, paikka on väliin vähän. päivän semmonen oma jännitys, ei tule itsellekään aika pitkäksi. Kun... Mä oon ihan just vaan, että sä et tuijota siihen mitään. Mä olen herkkä ihminen, älä tuijota. Oletko? En. Niin. Tulihan se sieltä. Sitten tää potilaalla on valmiiksi aika tummat huulet, niin hänen värinsä on tämmönen mikähän tää olisi? No ei ainakaan toi. Niin. Tosiaan ihan nyt on suoristettu tukka ja tästä me lähdetään. Tää on niinku peruspohja aika moneen luukkiin tämän meidän Pike kautta Lili-hahmon kanssa. Eli Pike. Pike. The Pike. Pike the Pike. Saadaan sinne sitten kiiltoa ja sileyttä. Ja meikin sama juttu tehty sinne kunnon pohjustus ja sitten semmonen perusluukki, mitä pystytään sitten vaihtaa, tummentaa, vaalentaa, imaltaa, kiiltää, ei kiillä huulet siis, ei kasvata. Et kun pohjatyö on tehty, niin pohjatyö on kaikista tärkein tässä, kun lähdetään rakentaa siitä sitten niitä eri luukkeja.